Jälleen porukka kasassa. Siellä hyvissä ajoin Ilari Piispanen niputti tuo porukan tuonne taakseen. Vähän siellä renkaita vielä lämpimäksi. Kuka olisi uskonut, että täällä tänään on vielä satanut ja kuivunut ja taas satanut, että rataväillä on ollut niinkin märkä kuin se on tänään ollut. Nythän tämä näyttää aivan täydelliseltä. Juuri semmoinen kesäpäivä, kun me olemme Suomessa tottuneetkin. Voi pitää sortsia, jos on hölmö ja tykkää siitä, että on vähän viileetä. Yleensä ollaan sellainen huppari päällä. Mutta nyt tullaan näin Ilari Piispasen johdolla. Ja näin oli lähtö tapahtunut. Ja Ilarihan sen ensimmäisen mutkan vei. Ja sitten kolaroidaan siinä enemmänkin. Ja siellä on tiukkaa vääntöjä. Santeri Martikainen, kun vei sen kolmospaikan sitten lopulta sieltä. Onko Ilari Piispanen saanut taakseen jonkun haastamaan häntä? Herra Estos, mitä tapahtuu? Ilari Piispanen kärjessä. Max Karhunen siinä toisena. Santeri Martikainen, Robin Haaparinen hienosti neljäntenä. Martin Wallström oli sitten tämän lähdön pienoinen häviäjä. Hän joutui tippumaan muutaman paikan. Darius Mokandapur pääsi nousemaan sen sijaan. Mutta nyt katsotaan, että Max Karhunen, mitä temppuja hänellä on taskussa Ilari Piispasen varalle. Tällä hetkellä näyttää vielä ihan hyvältä. Ilari Piispanen ei ole päässyt liikaa karkaamaan. Monesti tuossa lähdössä on jo tapahtunut niin, että kun kakkospaikasta kamppaillaan, niin Ilari häipyy siihen sitten, että soron nousi on moisano, minä nähdään myöhemmin jossain. Mutta nyt ei ole sitä tapahtunut, nimittäin Ilari Piispanen pitää tuossa kyllä ykköspaikkaa, mutta Max Karhunen aika. Sanoisinko hyvällä etäisyydellä vielä tässä vaiheessa? Tämätkin radalle on enemmänkin muodostunut tuollaisia kilpailukaksikoita kuin pidempiä letkoja. Siellä on nimittäin sitten Santeri Martikainen ja Robin Haaparinen tuo kakkospaikka. Tämä kakkosletka kolmospaikasta kamppaillaan. Sitten paikoista 5 ja 6 siellä käy Wallström ja Mokandapur kovaa kamppailua. Mokandapur jopa meinaa lähteä iskemään siellä Wallströmin viidettä paikkaa vastaan. Sitten tuleekin taaempaa, vähän pidempi letka. Kun vielä ajetaan mielettömän pitkä finaali. 17 minuuttia kokonaisuudessa ja vasta 2,5 minuuttia on mennyt, niin voitte laskea siitä, että vielä tässä on. Mutta nyt Ilari Piispanen tekee just sitä, mitä Ilari Piispanen osaa. Ihan vähän koko ajan nopeampaa. Nyt ei Max Karhunen saa antaa Ilari Piispasen kyllä yhtään karata. Takana käydään huimaa kamppailua, jopa niin huimaa, että sinne ajaudutaan ulos radalta vähäksi aikaa. Se on mukavaa, että jokaiselle löytyy kilpakumppani, ketä vastaan taistellaan oikein tosissaan. Ainoa, ketä tällä hetkellä tuntee olonsa vähän yksinäiseksi ja haluaisi jonkun kilpakumppani, on ehkä Ilari Piispanen kärjessä. Ei suinkaan, Ilari nauttii tuosta. Saa ajaa yksin, eikä tarvitse murehtia. Hän tulee ottamaan pistejohdon todennäköisesti tämän päivän jälkeen itselleen. Ilari Piispanen, Max Karhunen, Santeri Martikainen, Robin Haaparinne. Siinä sitten käydään jälleen kerran Darius Mokandapur ja Martin Wallström käy kovaa keskenäistä jäsenten välistä niin sanotusti saman tallin kaverit. Lähteekö sieltä Dariuksen isku? Nyt on Darius todella lähellä Martikaista.
Sen verran ilmeisesti kunnioitetaan sitä samannäköistä autoa, ettei lähdetä mitään ihan hullua ratkaisua tekemään. Ja siellä tällä hetkellä Max Karhunen laittoi käden kyllä niin outoon paikkaan, että en tiedä mitä hän sieltä oikein kaiveli. Toivottavasti jotain, joka saa auto kulkee vähän nopeampaa, että saisi Ilari Piispasen kiinni. Siinä on muuten Oskari Mikkola tullut mukaan noihin Wahlström Mokadapur-kemuihin. Ei ole enää pari valjakko, vaan pari kolmikko. Mut Ilari, minkä teet? Taas se vaan ajat sinne kaukaisuuteen. Ja nyt tulee lähellä, sieltä lähtee ohitus tuolta kauempaa. Takapu keskiporukoissa, katsotaan kuka se oli. Otto Pyykönen tuli Riki Raution ohi sieltä kauempana. Mut nyt on Mokadapur talleen kerran tai vieläkin todella lähellä ja Oskari Mikkola myöskin siellä. Että onkin joku täytyy nyt päästä tuosta Martin Wahlströmistä ohi. Ja näin se käy, että ei Max Karhusella ollut ilmeisesti mitään sitten annettavaa Ilari Piispasen suuntaan. Sen sijaan Santeri Martikainen ja Robin Haaparinen on ajamassa Max Karhusta kiinni. Ja siitä muodostuu tuommoinen kolmikko. Mokadapur ottanut sieltä Martti Wahlströmin päänahan itselleen. Nostanut omia asetelmia viidenneksi. Ilari Piispaselle ei mahda kukaan mitään, se nyt on monta kertaa tullut jo selväksi. Seitsemän ja puoli minuuttia, tasan tarkkaan puolet ajettu tästä kilpailusta. Ja sitten se on Oskari Mikkola, joka ottaa Wahlströmin päänahan siellä. Näin juuri tapahtuu. Jonkun pitäisi nyt saada sellainen vauhti alleen, että saisi ajettua tuolta Ilari Piispasta kiinni. Huima etumatka tällä hetkellä, vaikka mennäänkin melkein samoja vauhtia, mutta kun koko aika vähän sieltä täältä. Vähän nopeampaa. Mutta jos katsotte, kun Ilari Piispanen ajaa, niin siellä ei autossa tapahdu mitään ylimääräistä. Näyttää todella yksinkertaiselta ja helpolta Ilari Piispasen ajamisen ja sitä varten se onkin niin nopeeta. Ja siinä vaiheessa, kun se näyttää helpolta, niin se ei myöskään väsytä kuljettajaa samalla tavalla. Ja täytyy muistaa, että Ilari jätti harjoitukset väliin, hän on levännyneempi kaveri kuin muut. Ilari Piispanen johtaa, Max Karhunen
Santeri Martikainen, Robin Haaparinen siinä nippuna taistelee kakkosijasta vielä jossain vaiheessa. Sitten siellä on Oskari Mikkola, Darius Makandapur, Martti Wallström, Otto Pyykönen löytänyt kaikki toisensa. Tuossa Roomas porukassa niin Oskari Mikkola pitää siis kärkeä. Darius Makandapur siinä kovasti haluaisi päästä Mikkolan ohi. Nyt on Max Karhunen ajettu sitten kokonaan kiinni. Santeri Martikaisen toimesta ja ajetaanko seuraavaksi sitten ohikin. Siinä on kuitenkin palkintopalli, sijat menee jakoon tuossa kolmikossa. Ja sieltä lähteekö Santeri Martikainen aika hurjassa paikassa ja nyt oikein Haaparinteelle, kun vahingossa ovi ja tulee vain yhden ohi, vaikka olisi voinut melkein ottaa ne molemmat siihen samaan syssyyn. Haaparinen on fiksulla ajamisella nostanut itsensä palkintopallille kolmanneksi, ainakin tällä hetkellä. Piispanen, Martikainen, Haaparinen, Karhunen. Onko Haaparinen se, joka on tämän lähdön suurimpia yllättäjiä? Tällä hetkellä kolmantena, mutta aivan Martikaisen takana tällä hetkellä. Sanotaan, että tilaisuus tekee varkaa, mutta saattaa olla, että tässä finaalissa tilaisuus tekee myöskin Robin Haaparinteen. Onko nyt se hetki, kun Santeri Martikaiselta otetaan kakkosia? Nimittäin näyttää siltä, että Max Karhunen on, joka kauan oli kakkosena, niin hänet on pudotettu nyt jo ihan tuonne neljänneksi. Hänet on ikään kuin lyöty. 3 minuuttia vielä jäljellä. Anteeksi, 2 minuuttia tietenkin. Nyt tuleeko Haaparinteellä? Puhuttiin siitä pistejohdosta, joka Haaparinteella on tällä hetkellä. Tämä viikonlopun jälkeen se tosi vaihtuu, mutta nyt on mahdollisuus Haaparinteella ottaa myöskin viisaita pisteitä. Viisas kolmossia on paljon parempi kuin tyhmä kymmenessia, jos lähtee tuolta nyt jotain hölmöilemään, mutta toisaalta siitä olisi nyt mahdollisuus ottaa se kakkospaikka, koska Santeri Martikainen on siinä sen verran lähellä edessä. Max Karhunen sen sijaan sen verran kaukana, että jota nyt siellä näytetään, sieltä tuli Haaparinteen mekaanikko, että nyt menet ohi. Ja nyt katsotaan sitten, että miten kiltti poika on Haaparinne. Totteleeko mekaanikkoa, kun Talvartallin kaveri tuli oikein vartavasten siihen, nousi seisomaan ja näyttämään, että anna mennä nyt. Se on mekeen nyt sitten Haaparinteen mentävä, jos meinaa. On se kyllä lähellä. Ei ole mitään syytä, miksei Haaparinen lähtisi tuosta ohitusta kokeilemaan. Katsotaan mekaanikkoa tästä pääkatsomossa, mitä sieltä se tuli.
Sieltä se tuli ja sieltä näytetään sitten, että nyt, mitä? Mikäköhän merkki toi oli, että nyt puske, siltäkö näytettiin, että nyt vauhtia. Näin se Haaparinen otti Fiisaalla ajamisella kakkospaikan itselleen. Tämä lähden suurimpia yllättäjiä. Kaksi kierrosta ja 2 minuuttia jäljellä plus 1 kierros. No niin, siellä näytetään jo sitten, että rakoa löytyy. Nimittäin Max Karhunen ja Santeri Marttikainen on löytäneet toisensa ja se antaa Haaparinteelle mahdollisuuden ajaa karkuun. Viisasta ajoa Haaparinteelta, sitä varten hän pisteessä johtaakin. Haaparinta Ilari Piispastana, sitä nyt katsokaa, tuolla se menee varikkomutkassa, kun muut on pari mutkaa taaempana, ei mitään. Mitään jakoa eikä toivoa muilla tässä tilanteessa. Ihan huimaa osaamista, huimaa tasoa. Ja nyt on Max Karhunen aivan kiinni Santeri Marttikaisessa. Haaparinen ja sieltä tullaan jo rinnalle. Tuolta tullaan uudestaan rinnalle, tullaanko tässä? Nyt pääsi Haaparinen kyllä hyödyntämään tämä ja pääsi ajamaan karkuun. Katsotaan, mitä Haaparinteelle näytetään. Näytetään, että näin valtava hauen sain eilen. Vaikka tarkoitettiin tietenkin sitä, että eroa on. Anna mennä vaan. Ajat rauhassa. Siellä nimittäin Marttikainen ja Karhunen käy kahden keskistä kamppailuaan. Kun viimeisen kierroksen taulu on jo kädessä, Tomilla on avaaminen näyttämään sitä Santo Ilari Piispaselle. Näin Ilari Piispanen kääntyy viimeisen kerran pääsuoralle. Toisiksi viimeisen tietysti täytyy 1 kierros ajaa, totta kai. Ja nyt viimeisellä kierroksella Ilari Piispanen viimeisen kierrokseen lähtee tästä Haaparinne. Noin, tästä sitten Marttikainen ja Karhunen. Ja mitä nyt tekee Karhunen? Pieni pusu sitten sisälle sinne, ottaa siitä Marttikaiselta paikan ja sitten sieltä tuleekin, kuin varkain on tullut siihen Otto Pyykönen mukaan tähän. Otto Pyykönen ottaa sieltä itselleen Santeri Marttikaisen päänaha. Onko Otto Pyykösellä nyt vauhti siinä mallissa, että hän ottaa vielä tuo Max Karhusen sieltä? Sieltä kyllä tulee. Otto Pyykönenhän tästä nyt tekikin sitten mielettömän liikkeen ja Santeri Marttikainen meinaa ottaa. Ja nyt ollaan ihan sekasi. Ja nyt tulee niin, että Haaparinen ottaa itsensä toiseksi, mutta kuka tulee kolmanneksi? Kukaan ei tiedä. Oliko niin, että Oskari Mikkola, mistä se tuli? Mistä se Oskari Mikkola itsensä siihen otti kolmanneksi? Näin se käy. Noin se tehdään, tälleen se tapahtuu. Olipas hienoa osaamista ja ajamista. Ennen kaikkea huima hatunnosto Ilari Piispaselle, joka näytti kyllä, että hänellä ei ole niinku mitään oikeastaan kilpakumppani tällä hetkellä tuolla radalla, joka voisi hänen vauhtiaan uhata tai pysäyttää. Ja Haaparinen näytti, että miksi hän on pisteissä johdossa vielä tällä hetkellä. Juuri sen takia, että hän ottaa fiksut pisteet kauniilla ajamisella. Ja mitä teki Oskari Mikkola? En tiedä, mistä hän tuli tuohon. Yhtäkkiä Oskari Mikkola otti kolmannen paikan. Jätteri Otti Pyykösen ja Santeri Marttikaisen ihmettelemään, että mitähän.